Kalpa avaa hanat kotiyleisön riemuksen ajassa 13.30, kun illan toinen ylivoima kantaa hedelmää. Jokerimaalilla Eero Kilpeläinen kestää 2 Matti Kuparisen yritystä, mutta kolmas kerta toden sanoo ja kiekon pistää reppuun Artturi Ikanpoika Lehkonen. Jussi Timonen kirjaa myös syöttöpisteen vasta 17-vuotiaan Lehkosen kauden avausmaaliin. Viime kaudella TPS-paidassa Nuorukainen heilutti verkkoa jo 2. Kalpa nappaa tahtipuikon hyppysyyn heti kolmannen erän alkuun. Kiekko kimpoilee Jokeri alueelle ja tähän iskee Artturi Lehkonen. Jokeri puolustus katselee, kun Nuorukainen vie Kalpan 2-0 johtoon. Kolmas erä ehtii rullata vain 17 sekuntia, kun Lehkonen nostaa itseään Niiralan tiistai-illan suureksi sankariksi. Syöttöpiste tähän kirjataan Matti Kupariselle ja 48-12. Antti Halonen ja Artturi Lehkonen kirjaavat syöttöpisteet, kun Janne Kolehmainen räpsäyttää ranteella 3-1 kavennuksen. 11 maalia HPK:ssa viime kaudella viimeistelleille Kolehmaiselle Hakametsässä kauden avausosuma ja Kalpa on pelissä mukana. Lukko alkaa jäähyllä kakkoserässä olan takaa ja Kalpa saa mahdollisuutensa. Artturi Lehkonen ja Marko Kauppinen ehtivät sohimaan maalin edustalla ennen kuin Matti Kuparinen toimittaa kiekon ohi tanskalaisvahti Nielsenin. Kupariselle kauden ensimmäinen maali. Kalpa nousee tilanteeseen 2-3. Lukon loistava alku murenee täysin kakkoserässä. Tässä esityön tekee pakkipari Miika Koivisto, Marko Kauppinen. Jälkimmäinen haastaa Lukko puolustusta eikä kukaan huomaa esiin nousevaa Artturi Lehkosta. Mies livauttaa irtokiekon sisään ja Kalpa nousee tasoihin. 17-vuotiaalle Artturille jo kauden 3. maali. Miika Koivistolle uran ensimmäinen tehopiste SM-liigassa. Vajaat 2 minuuttia edellisestä, Lukko jälleen jäähyaitiossa ja ykkösketju Kalpalla asialla. Sakari Salminen ja Artturi Lehkonen tekevät työt ja Marko Kauppinen hoitaa maalinteon. Lepakko luukulle ja kiekko pomppii sisään. Lukko on täysin purjeissa. Avauserän 3 maalin johto kääntyy kakkoserässä tappioasemaksi. Avauserän ainoaa maalia saadaan odotella reilut 18 minuuttia, mutta sitten tärähtää. Kalpan ykkösketju pyörittää ylivoimaa. Artturi Lehkonen antaa maalin taakse Sakari Salmiselle, jonka taidokas vippisyöttö löytää luukulta Matti Kuparisen mailan. Juuso Riksman on yllätetty ja avauserän jälkeen paalupaikalla vierailija Kuopiosta. Helpolla ja sen saa Tuta Blues-puolustus. Kultakypärä 17-kesäinen Artturi Lehkonen siirtää kiekon maalin taakse mailavelho Sakari Salmiselle, jonka loistava syöttö löytää viivasta nousevan puolustaja Miika Koiviston. Komea osuma tuo savolaiset maalin päähän vajaat 4 minuuttia ennen täyttä peliaikaa. Kalpa tasaa puntit kellojen näyttäessä aikaa 17.29. Kalle Kerman laittaa painetta Jyp-maalille, Jyrki Välivaara epäonnistuu purkukikossa ja Artturi Lehkonen napauttaa sen terävästi talteen Jyp-maalin ylähyllylle. Loistava paluu 17-vuotiaalta Nuorukaiselta tosi toimiin yhden ottelun huilin jälkeen. Tästä kauden 4. maali ja tehopisteitä kasassa jo 9. Tasaisista 1-1 lukemista ensimmäiselle erätauolle. Kalpa on tänään Jyväskylän perjantai-illan valtias. Se on selvää viimeistään 48 minuutin kohdalla, kun Kalle Kerman jakaa syötön ja Artturi Lehkonen vispaa kuopiolaiset 4-1 johtoon. Asialla kokemus ja nuoruus, kun 33-vuotias Kerman kirjaa illan toisen syöttöpisteensä ja 17-vuotias Lehkonen viimeistelee toisen maalinsa ja nappaa samalla tulokkaiden 2-2 tasoitus nähdään ajassa 27.05. Viime kaudella NHL:ssä Nashvillen paidassa debutoinut Greg Smith kiepsauttaa maalin kulmalta kiekon Metsolan puikoista sisään. Metsola lähtee pelaamaan tilannetta mailalla ja se avaa Smithille paikan livauttaa ja poikahan livauttaa. Syöttöpisteet kirjataan Artturi Lehkosen ja Kalle Kermanin nimiin. Viime kaudella Smith teki NHL:ssä 72 otteluun 14 maalia. Reilu minuutti lisää, kun Artturi Lehkonen katkaisee Tommi Taimen syöttöyrityksen. Lehkonen läpiajoon ja kiekko tarkalla laukauksella alapesään talteen. Taimi tietää itsekin, että tästä ei päänsilityksiä erätauolla ole jaossa. Lehkoselle kauden 6. maali ja kuopiolaisten 2 maalin johdosta 3. erään. Kakkoserä ja Kalpa kasvattaa johtoaan. Nuori Artturi Lehkonen antaa hienon syöttöketjun päätteeksi Sakari Salmiselle, joka toisinaan tekee kiekolla mitä tahtoo. Tässä tilanteessa Onnikin on apuna, kun Salmisen laukaus lopulta pomppii ohi Joni Ortion. Kalpa nousee 3-1 johtoon ja Salminen saa maaleissa tusinan täyteet. Kuopiolaiset huudattavat kotiyleisöä seuraavaksi 9 minuutin kohdalla. Sakari Salminen ja Jussi Timonen kirjaavat syötöt, kun Artturi Lehkonen täräyttää napakalla ranteella kiekon häkkiin. Viime kaudella TPS-paidassa liigadebyyttinsä tehneelle Nuorukaiselle tästä kauden 7. maali ja pisteitä läjässä komeasti tämän myötä jo 4. Kavereitaan maalin muodossa 17-vuotiaan piikkiöläisen kauden 8. kassin syöttäjiksi Salminen ja Masur.
Turkulaisille siis lopulta kauden tehokkain iltapuhde. TPS oli onnistunut yhdessä ottelussa tekemään enintään 2 miehen ylivoimalla. Kiekko pyörii hienosti, mutta osuma on hiukan onnekas. Juuso Riikola tarjoaa Artturi Lehkoselle. Tämä hakee poikittaisyöttöä, mutta Juhan Backlund saa patjan väliin. Kiekko kimpoilee kuitenkin suoraan Sakari Salmiselle ja tämä iskee sisään etukulmasta. Tilanne 1-2 ja Salmiselle kauden tappamaan iskee Kalpa. Artturi Lehkonen tarjoilee hienosti ja Derek Stepan pamauttaa suoraan keskeltä 1-1 tasoituksen ohi hyvin torjuneen Joni Ortion. Kellot näyttävät aikaa 56-36 ja tällä Stepanin liigauran ensimmäisellä maalilla mennään Helsingissä jatkoajalle. Adam Mashurille kakkossyöttöpiste. Oli ajassa 7.48. Lauantaina avausmaali liigassa tehnyt Derek Stepan taitoroi kaatuessaankin kiekon ohi HPK-maalilla torjuntavastuun saaneen Mikko Tolvasen. Artturi Lehkoselle syöttöpiste ja se nostaa supernuorukaisen tehosaldon tältä kaudelta jo 18. Tämä jää myös avauserän ainoaksi osumaksi. Mennään kuopiolaisten 2-0 johtolukemista. Artturi Lehkonen heittää taidokkaan lätyn. Sakari Salmisen haltuunottoon maailmanluokkaa ja viimeistely hanskakäden puolelta menee samaan kastiin. Kellot pysähtyvät aikaan 18.58 Salmisen kauden 16 osuman merkiksi. Samalla täyteen tämän kauden osalta 30 tehopisteen rajapyykki. Jussi Timoselle kakkossyöttöpiste. Ja sopimuksen mukaisesti viimeistä ottelua Pelikansmaalilla pelaava Ondrej Pavelec sylkee huolimattomasti eteen. Jukka Voutilainen iskee kiekon verkkoon, kun Pelikaanspakit eivät ole siivoustalkoissa mukana. 32-vuotiaalle kuopiolaiselle tästä kauden 6. maali. Syöttöpisteet tilastoidaan Artturi Lehkoselle ja A10. Lahtelaisista Oskari Korpikari seuraa jäähyaitioista, kun Artturi Lehkonen pommittaa B-pisteen ympyrästä kiekon talteen Pelikans-reppuun. 17-vuotiaalle superjunnulle kauden 9. osuma ja 20 tehopisteen rajapyykki illan tehojen myötä rikki jo komeasti. Derek Stepan kuittaa nimiinsä ylivoimamaaliin syöttö. Lopulta Kalpan yritys ja painostus palkitaan. Ottelu on juuri ylittänyt puolivälin, kun kärppäpuolustuksen purku päätyy suoraan Adam Mashurin mailaan. Lämäri lähtee ja pomppaa sisään Tomi Karhusen kautta. Syöttöpisteen kavennukseen saa Artturi Lehkonen. Mashurille kauden 6. osuma ja tilanne 2-1. Artturi Lehkonen heittää viivalta kiekon ja se kimpoilee suoraan pelaajamassasta hopeavadille Miika Koivistolle, joka pistää varmasti limpun tyhjiin. Tämän kauden liigadebutantille sesongin 6. maali ja 14 pistettä kasassa tämän myötä. Kalle Kerman kuittaa nimiinsä kakkossyötön. Torstaina leikitellen IFK on Helsingissä kaatanut Kalpaa, on kokenut 8 viimeiseen vain 1 tappion ja hyvin alkaa ottelu tänäänkin. Kiekko jää pomppimaan Ilves-pelureiden keskelle ja Antti Kerälä sivaltaa Kalpan 1-0 johtoon reilun 5 minuutin kohdalla. Artturi Lehkonen ja Kalle Kerman napsivat syötöt Kerälän kauden 6. osumaan. Josef Boumedien ei ole vielä kokoonpanossa ja puolustuksessa on muutenkin poissaoloja. Ei siis oikeastaan ihme, että kotijoukkue vastaa avausmaalista 16 minuutin pelin jälkeen. Kalle Kerman nappaa kiekon keskialueella ja säntää Antti Kerälän kanssa 2-1 hyökkäykseen. Pelikunto, mutta eipä pidä sitten loppujen lopuksi. Kuopiolaiset pelaavat ylivoimaa, kun Miika Koivisto löytää komealla syötöllä S-maalin kulmalle suhaavan Artturin Ismon poika Lehkosen. 17-vuotias nuorukainen tällää tästä nappulan pussiin ja tuulettaa kauden 10. häkkiään. Ajassa 36-25 syntyvään 2-2 osumaan syöttöpinnan myös Jyri Junnilalle. Samoin kelloja näyttäessä aikaa 8.40. Mikko Kukkonen laukoo viivalta ja Artturi Lehkonen ohjaa kiekon ilmasta sisään. HPK-pelaajat protestoivat avausmaalia melkoisesti, mutta tuomareiden mielipide ei tästä muutu. Kalpa johtaa 1-0. 17-vuotiaalle nuorukaiselle kauden 11 maali. Tehopisteitä kasassa jo komeat 27. Hidastus kertoo, että ainakin sillä rajalla ollaan, oliko korkea maila vai ei. Tämä on joka 9. Tommi Miettinen huitaisee kiekon väljemmille vesille. Artturi Lehkonen jää Tepsi-pelureilta huomaamatta. Nuorukainen pistää kiekon reppuun ja päälle eleettömät tuuletukset vanhaa seuraa vastaan. Lehkoselle kauden 12 osuma ja maaliputki nyt 3 ottelun mittainen. 17-vuotias superjunnu on enää 2 minuutin kohdalla. Artturi Lehkonen saa kiekon sektorille ja tarkka laukaus räpsähtää TPS-verkon perukoille. 3-0 osuma katkaisee tänään lopullisesti Palloseuran selkärangan. Lehkoselle illan toinen osuma ja kauden maalisaldo tämän myötä 13. Tommi Miettinen ja Jukka Hentunen kaapivat syöttöpisteet. Lehkosen 3 viimeisen ottelun maalisaldon. Jälleen alakynteen 3. erän alussa. Marko Kauppinen toimittaa kiekon maalille ja Artturi Lehkonen tuikkaa vierailijoille illan 3. Toista ottelua loukkaantumisen jälkeen pelaava Lehkonen on iskenyt tällä kaudella komeat 13 maalia. Blues ei tästä sillasta enää. Myös toisessa erässä Joel Armian 2 maksaa hintaa porilaisille, kun Artturi Lehkonen ohjaa upeasti Antti Kerälän laukauksen Antti Raanan selän taakse. Kellot stoppaavat aikaan 25.01, kun 17-vuotias Lehkonen iskee uransa ensimmäisen pudotuspelimaalin.
Kerälä ja Marko Kauppinen saalistavat illan toiset syöttöpisteet. 37. Mikko Kukkosen kuti jää matkalle, mutta Artturi Lehkonen on oikeassa paikassa, siirtää Merkkarin verkkoon ja kuopiolaiset 3 maalin karkumatkalle. Runkosarjassa 14 maalia ja 30 pistettä. Tänään uran 5. pudotuspeliottelussa 2 ensimmäistä maalia. Jukka Hentusen nimiin myös syöttökunniaa tähän. Näistä lukemista toiselle erätauolle. Kalpa iskee Sinetin Niiralamontun maanantai-illalla ja se 52-03. Kalpan illan 5. ylivoima ja 3. maali. Siitä vastaa pitkä liuun päätteeksi Sakari Salminen. Kuti painuu Raanan selän taakse ja Kalpa johtaa 4-0. Salminen saa myös tärkeään paikkaan kevään ensimmäiset maalinsa. Syöttöpisteelle Artturi Lehkonen ja Marko Kauppinen. Lehkosen saldo tänään 2+1, Kauppisen 0+3. Kalpan kantti kestää kuoleman paikassa tänään